Kun sanon sanan rehtori, niin mitä tulee ensimmäisenä mieleen? Tuleeko Simpsoneiden Principal Skinner vai joku muu? Mun ei tarvinnut tätä kauaa miettiä. Kallion ilmaisutaidon lukiossa Helsingissä abivuonna 1994 me tilattiin porukalla upeat anorakit, joissa luki teksti läpi Armaan Kallion. Teksti oli vilpitön kiitos ja kunnianosoitus eläköityvälle legendaariselle rehtorillemme, nyt jo kuolleelle Armas Paavolalle. Eikä pelkkä teksti riittänyt meille abeille. Ylpeinä me oman elämämme suuret taiteilijat kannoimme anorakin selkämyksessä valtavan kokoista rehtorimme painettua kasvokuvaa. Niin, jos opettajilla on moniin meistä suuri vaikutus, yhtä suuren jäljen voi jättää omalla tekemisellään ja vaikuttavuudellaan myös rehtori. Tänään puhutaan koulujen johtamisesta. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Vaikuttavan opettajan vierellä podcastissa me keskustellaan opettajien arkeen liittyvistä ajankohtaisista teemoista. Tänään meillä on siis aiheena koulun johtaminen ja esihenkilötyö. Tervetuloa keskusteluun Suomen rehtorit ry:n entinen puheenjohtaja Antti Ikonen ja opettaja Otavan oppikirjailija Matti Räty. Kiitos. Tuttuun tapaan legendaksi muodostuneella kysymyksellä aloitetaan tämäkin juttutuokio. Antti, kuka vaikuttava opettaja tai rehtori on omassa elämässä kulkenut vierellä? Mulla tulee kyllä ihan eittämättä yksi henkilö tähän nimenä mieleen. Ja se on mun entinen opettajakollega, josta tuli hetkeksi aikaa mun esihenkilö tai esimies, niin kuin silloin vanhaan hyvään aikaan sanottiin. Aha, hyvään aikaan. No, ja se oli jotenkin upea yhteistyökumppani. Erityisopettaja Pekka Korhonen oli tämä henkilö ja erityisopettajat on veistetty opettajina mun mielestä jotenkin niin kuin eri puusta. Ja Pekka oli kyllä elävä esimerkki siitä, että hän todella oli veistetty jostakin puusta, mistä erityisopettajia tehdään. Mä aika usein kouluun tullessa ja varsinkin vähän hankalan tai vaativan päivän päätteeksi niin kuin ehkä Pekka saattoi nähdä, varsinkin kun oli aloittanut streksinä samassa koulussa, missä oltiin ollut ensin kollegoita. Niin mä ehkä niin kuin huomasin, että Pekka vähän katsoi, että nyt on nuorella rehtorilla vähän tiukka paikka ja hän tuli sitten niin kuin juttelemaan siinä mun kanssa ja vaihdettiin kuulumisia. Ja aika usein hän tuli siihen rehtorin työhuoneeseen ja sanoi, Antti, uusi viikko, uusi mahdollisuus. Wow. Se oli jotenkin niin kuin semmoinen veret seisauttava kokemus, että miten upeasti, niin kuin vaikka on vähän tiukka paikka, vähän niin kuin raskaita päiviä takana, niin hän niin kuin tuli ja sanoin, että toi on pakko olla niin kuin erityisopettajuuden merkki. Ja tällä tavalla kyllä Pekka jätti muuhun niin kuin varsin ison muistijäljen. Kiitos, että jaoit tämän tarinan ja tämähän nyt todistaa sen, että myös vaikuttava opettaja voi kulkea hyvin merkityksellisesti aloittelevan rehtorin vierellä. Todellakin. Matti, kuka sulle tulee mieleen? Mulle tuli taas vastaavasti tosi monta mieleen tässä näin, että mulla on käynyt hirveän hyvä tuuri mun esihenkilöiden suhteen sekä myös kollegoiden suhteen, että mulla on tälläkin hetkellä on kollegana aivan huipputyyppejä, jotka mä voisin tässä mainita, mutta mä vedän sen verran kotiin päin, että mä sanon mun isoveljeni. Että hän on niin silloin mä olin kuukautta ennen kuin mä täytin 16 vuotta, eli 15-vuotiaana, mut soitettiin, että tuutko sijaiseksi tänne koululle. Ja tässä on varmaan rikos on vanhentunut ja nämä henkilötkään ei ole enää tällä alalla, niin mä uskallan kertoa sen. Mutta soitettiin kuitenkin ja mun isoveli oli siellä samalla koululla töissä. Niin mä näin, miten hän teki työnsä ja se teki kyllä tosi ison vaikutuksen muuhun. Ja mä ajattelin, että jos musta joskus tulee puoletkaan niin hyvä opettaja kuin hän on, niin mä oon tyytyväinen itteeni. Aivan mahtava juttu. Osaatko sanoa jonkun ihan konkreettisen asian siinä kouluarjessa, mikä suhun teki isoveljen toiminnassa vaikutuksen? Isoveljellä oli aika siis semmoiset selkeät niinku säännöt ja rajat siellä luokassa. Hän oli aika tiukka, siellä oli aika tiukka kuri, mutta sitten se jotenkin se suhde niihin oppilaisiin oli tosi lämmin. Ja ne oppilaat tykkäsivät isoveljestä aivan hirveästi.
Niin se oli mulle jotenkin semmoinen niin kuin vaikuttava. Sitten teki kutosluokalla oli tämmöisiä niin kuin elokuvaprojekti, minkä ne teki. Eli ne sai käsikirjoittaa elokuvan ja sitten vanhoilla VHS-videokameroilla lähtivät kuvaamaan sinne pitkin kyliä ja isoveli kuskas niitä omalla autolla siellä ja sitten ne taisi käydä Järvenpään kirjastossa sitten editoimassa sitä elokuvaa ja se oli myös semmoinen jotenkin niin kuin oppilaat ootti sitä. Mä luulen, että ne muistaa sen vieläkin. Ihan varmasti muistaa. Kiitos kun jaoit, Matti, tämän tarinan ja hienosti lähetit siinä myös niin kuin kollektiiviset terveiset vastauksen alkuun myös, eikö niin, Oulun Hiukkavaaran koululle, omalle koululle, kyllä, kollegoille ja sille yhteisölle. Siellä on aivan huipputyyppejä. Että. Ne terveiset meni varmasti perille. Kun me puhutaan koulusta, me puhutaan usein opetuksesta, oppimisesta, opettajista ja oppijoista. Mutta kuka tätä kaikkea pyörittää ja johtaa? Millä eväillä rehtori kantaa vastuuta arjen, hallinnon ja ihmisjohtamisen keskellä? Johtajuus koulussa ei todellakaan ole pelkkää byrokratiaa. Se on myös kykyä innostaa, jaksaa, nähdä, näyttää suuntaa ja suunnistaa. Tänään me kuullaan, mitä koulujohtajuus vaatii, mitä sen avulla voidaan saada aikaan ja mihin suuntaan se on menossa. Mutta ennen kuin vielä kunnolla aloitetaan, niin Antti, jos mä olisin nyt ekaluokkalainen Jenni, 7V, ja mä nykäsisin sua koulun käytävällä hihasta ja tapittaisin suoraan silmiä ja olisin silleen, että Antti, mikä on niinku rehtori? Mitä reksi niinku tekee? Niin mitä sä vastaisit 7-vuotiaalle Jennille? Aika monta kertaa tämmöisen kysymyksen olen kuullutkin ja se siihen vilpittömyyteen on niin kuin jotenkin tosi niin kuin pöljää vastata sitä kaikkea, mitä se reksi sitten oikeasti tekee, eikä sitä voi, eikä kannatakaan niin kuin vastata. Itse asiassa toi on muuten semmoinen kysymys, mihin on tosi vaikea vastata niin, että oppilas tai nuori, tai varsinkaan lapsi pystyy sen niin kuin saamaan kiinni. Mutta kyllä mä ehkä sitten sanon, että se tekee kuule semmoisia kaikkia hyviä asioita, että sun olisi hyvä käydä täällä kouluja. Ehkä minä näin sinullekin sitten sanoisin tuossa tilanteessa. Matti. Sama ekaluokkalainen nykäisee sua hihasta ja kysyy, että minkälainen on hyvä reksi? Mitä sä vastaat 7-vuotiaalle? Mulla tuli toi niinku sama mieleen tuossa, että mähän silloin toiminkin pari vuotta koulun johdossa hommissa, niin mä en silti osaa sanoa, että mitä se rehtori tekee työkseen oikeasti. Kaikki päivät mä tein ihan hirveästi asioita aamusta iltaan ja välillä varmaan yölläkin valvoin niiden asioiden takia, mutta en mä tiedä, mitä mä tein sitten oikeasti sitten kuitenkaan, että kaikkea mahdollista. Ja ehkä se niinku isoin ajatus on siinä, että mahdollistaa sen, että opettajat saa tehdä työnsä ja tarjoaa niille mahdollisimman hyvän pohjan. Eli mahdollistaja. Kyllä. Jotta no tästä tuli molemmat puolet ja ehkä kertoo siitä koko koulusta, että oppilaiden olisi hyvä ja ennen kaikkea, että opettajat pystyisivät tekemään työnsä niin, että oppilailla olisi hyvä. Ja tietenkin koko koulun henkilökunnalla. No yritetään vähän taustottaa tämän 3-varttisen aikana sitä, että mitä kaikkea se reksi tekee. Mutta Matti, viittasit tuohon, että nyt todellakin työskentelet opettajana siellä Hiukkavaaran koulussa. Se on Suomen suurimpia yhtenäiskouluja. Mutta minkälainen oli aikoinaan sun oma reitti rehtoriksi, kun siitäkin on kokemusta? Joo, mä olin pari vuotta ollut Kempeleessä luokanopettajan hommissa ja sitten nämä aika usein tällä alalla niin keväisin vaihtuu työpaikat niin, että ne lähtee sillä tavalla, joku hakee uuteen paikkaan ja sitten sillä vapautuu toinen paikka jostain ja sitten ne lähtee kiertoon ja niin tässäkin tapauksessa, että ne sieltä oli sitten meidän sen aikainen koulun johtoni vaihtui. Ja me kerettiin aloittaa kesälomat ja sitten en tiedä oliko siellä kunnassa vähän hätä, että kuka saadaan tähän niin kuin tilalle ja he soittivat sitten kesäkuussa, että kerkeetkö tulla käymään tällä koululla, että jutellaanko ja sitten ne kysyivät, että vuodeksi olisi tämmöinen pesti, että lähdetkö kokeilemaan, että sitoudutko alkuun 9 vuodeksi ja mä ajattelin, että no ilman muuta, että lähdetään katsomaan. Ja kuinka kauan siinä vaiheessa olit toiminut opettajana? Luvallisesti vai luvattomatta? Onko nämäkin rikokset jo vanhentunut? No suurin piirtein. Kyllä, mä tein tosi paljon sijaisuuksia tosiaan nuoresta asti, mutta kyllä mä olin ollut sitä ennen 3 vuotta Haapavedellä,
noin 4 vuotta Keravalla ja pari vuotta sitten tuossa Kempeleessä. Et kyllä mulla niin se vajaa 10 vuotta varmasti oli sitten jo. Mutta sitten sijaisuudet tai se, että sä aloitit niin nuorena, niin yli 10 vuoden kokemus siitä kouluarjesta ja kyllä. Siitä, mitä se työ on, mutta eri lähtökohdista. Okei, miten Antti sitten? Olet muun muassa oikeustieteiden tutkija, koulutettava, luokan ja aineenopettaja, kokenut esihenkilöiden täydennyskouluttaja ja myös kokenut rehtori. Miten itse aikoinaan päädyit rehtoriksi? Mun tämä opiskelumotivaatio, se syttyi oikeastaan vasta siinä vaiheessa, kun alkoi olla opettajaopinnot paketissa. Ja on oikeastaan kiittäminen mun erästä ensimmäisistä rehtoreista, kun hän teki mulle lukkari, jossa oli aamulla 8–10 tyhjää aikaa. Ja se tuntui nuoresta miehestä, jolla ei ollut perhettä siinä vaiheessa vielä, että mitä ihmettä minä tekisin aamulla, että ennen kuin kello koittaa 10 ja menen koululle ja sitten havahduin siinä, että no hei Etkonen, meillähän tässä Itä-Suomen yliopisto tai silloinen Joensuun yliopisto vierellä ja sanoin, että no menipä jonnekin vaikka tenttiin, että siellä on perjantai-aamuisin yleiset tentit, että siellä voisi olla ihan kiva käydä tenttimässä ja mä aloin opiskella ihan siis laidasta laitaan eri aineita ja yhtäkkiä mä sitten havahduin, että no hei, tässä olisi ihan oikeastaan sama hakea tutkinto-opiskelijaksi ja mun tämä opiskelun liekki oikeastaan syttyi ihan rehellisesti sattuna vasta sen jälkeen, kun oli ollut jo hetken aikaa työelämässä. Ja näin se varmaan ehkä reksihommiin päätyville aika usein käykin, koska sitten kun mä tein sen toisen tutkinnon, julkisoikeushallintotieteet, niin sitten vähän tuntui, että mikähän se voisi olla, että onko se sitten joku hallinnon tai byrokratian rattaisiin päätyvä homma ja ei siinä mitään. Sekin olisi ollut ehkä ihan kiinnostava polku, mutta totta kai koulussa hallinnon tehtävä on rehtorin tehtävä ja sitten hain niitäkin muutamia ja sitten yhteen näistä tuli valituksia ja se oli sitten menoa. Mutta että kyllä se loppupelissä täytyy sanoa, että sattumalla on yllättävän paljon sijaansa näissä urapoluissa, miten ne sitten lopulta meneekin, niin tässäkin tapauksessa. Toi on ihan hyvä muistutus näin niin kuin itsekin, että en ikinä ole kuvitellutkaan, että voisin niin kuin edes osannut haaveilla siitä, että mitä kaikkea pääsee elämässä tekemään. Sehän on osittain tilanteisiin tarttumista ja sattumaa ja tuuria ja onnenkantamoista ja ehkä välillä sitäkin, että osaa tehdä jotain hyvin, mutta nyt sieltä tuli näitä sanoja, sattuma, sitten tuli päätyminen, puhutaan myös ajautumisesta. Rehtoriksi ajaudutaan. Matti, sua pyydettiin vuodeksi, menit vuodeksi, mitä sitten tapahtui? No sitten keväällä piti taas vähän miettiä, että jatkaako siinä hommassa, haluaako jatkaa vai luokanopettajan hommiin takaisin. Ja sitten mulla oli jotenkin semmoinen olo, että mä en ole vielä ihan valmis. Että mä haluan katsoa vielä vuoden tätä korttia ainakin sillä eteenpäin ja miettiä sitä, että onko tämä se, mitä mä haluan tehdä. Ja sitten mä jatkoin vielä toisen vuoden siinä hommassa. No, mitäs sen jälkeen? No, mulla oli siis sillä lailla ollut aikaisemmin, että mä täältä Etelä-Suomesta muutin pohjoiseen niin mulla oli huippuesihenkilö silloin täällä Keravalla ja mä olisin viihtynyt hirveän hyvin täällä, mutta sitten kun tapahtui muutto tuonne pohjoiseen, mä jouduin sitten kouluakin siinä samalla vaihtaa ja mun sen aikana esihenkilö oli sanonut, että he on käynyt Oulussa tutustumassa yhteen kouluun. Se on aivan huippukoulu kaiken kaikkiaan ja sä viihtyisit siellä. Että jos joskus pääset sinne Hiukkavaaran kouluun töihin, se on ihan täysin sun paikka, että sä tykkäät olla siellä. Ja se oli jäänyt mulle jotenkin vähän kummittelemaan, että mun on pakko käydä katsoa se jossain vaiheessa, että jos se on niin huippukoulu ja huipputyyppejä, että oman ammatillisen kehittymisen takia, niin mä jossain vaiheessa käyn katsoa se homma. Kiitos, kun jaat tätä tarinaa ja palataan vielä sitten siihen, että millaisia oppeja olet itse kantanut elämässä siitä parin vuoden rehtoripestistä. Mutta Antti, puhutaan vielä tuosta ajautumisesta ja päätymisestä. Mitä nämä teidän tarinat kertoo siitä rehtorin työstä ja miten rehtoriksi tullaan tai päädytään? No joo, kyllä itse asiassa varmaan toi Matin kertoma tarina niin ei ole mikään ainut laatuaan, vaan veikkaan, että aika monesti näin käy ja en tiedä, onko koulu lopulta miljöö, onko ammattien joukossa semmoinen, että tavallaan siinä vähän lähtökohtaisesti ollaan kollegiaalinen yhteisö ja meillä ei ole suomalaisessa koulussa varsinkaan mitään semmoista isoa hierarkiatasoa siellä koulun sisällä, että opettajista koulussa on yleensä yksi rehtori. Tämä on se perinteinen tapa. Tämä ei ole enää todellakaan koko kuva suomalaisesta koulussa, mutta varmaan pitkälti näin on ollut ja ehkä se tavallaan se
niin kuin rehtoriammatin näkeminen omana erillisenä ammattina ja professiona, niin se on niin kuin vähän tuoreempaa perua. Ja nyt niin kuin tuntuu, että tulee uusia opiskelijoita käymään koulussa harjoittelussa tai ne tulee tekemään sijaisuutta ja he niin kuin saattaakin sanoa, että olen tehnyt tässä reksiopinnot nyt jo sivussa, että jos sitten semmoinen niin kuin kiinnostaa. Ja toi ei ollut minun mielestä niin kuin millään tapaa kyllä semmoinen niin kuin vielä 90-luvun, 80-90-luvun taitteessa, milloin itse opiskellut, niin toi ei ollut silloin mitenkään semmoinen tyypillinen tapa edetä. Että ehkä sitä on niin kuin tullut hiukan enemmän semmoista päämäärätietoista johtajuuspolkua myös koulumaailmaan. Mutta edelleenkin sanoisin, että kyllä niitä niin kuin tiiminvetäjiä ja apulaisrehtorin paikkoja, niin varmasti se on sitten jo hyvin valikoitunut porukka, jotka niin kuin uskaltautuu tai haluaa, josta ehkä jälkimmäistä voi olla pikkusen huolissa, että jos näin on. No kerrataan vielä sitten, että nämä on kaikki tosi oleellista ja tärkeää infoa, mitä tulee, mutta että mitä rehtorilta vaaditaan? Minkälaiset koulutukselliset vaatimukset rehtorin tehtävään liittyy ja miten siihen liittyy vaikkapa, että minkälaista johtamiskoulutusta edellytetään? Opetushallinnon tutkinto niin kuin virkarehtorilta, mikä edellytetään 15 opintopistettä ja tuossa aiemmassa pestissä Reksi-järjestön puheenjohtajana, niin sehän oli meille semmoinen tosi tärkeä aihe ja edelleenkin kannan siitä itse huolta, että se on vähän nuuka antamaan eväitä siihen vaativaan tehtävään, mitä rehtorin homma tänä päivänä on. Varsinkin tuossa niin kuin Matinkin koulun kokoa tuossa vaihdettiin pari sanaa ja kuulen näitä tarinoita, että yhä enemmän meillä Suomessakin alkaa olla näitä 1000 oppilaan peruskouluja, 1200. Ja ne on kyllä niin isoja yhteisöjä johdettavaksi, että sanoisin näin, että jos niissä niin kuin vaan opettajataustalla hyppäät ja käyt opetushallinnon 15 opintopisteen kurssin, niin on niin kuin harva varmaan niihin sillä koulutuksella suoraan päätyy, mutta minimissään näin voisi käydä. Niin kyllä se pikkusen niin kuin ohuin eväin lähtee liikkeelle. Ja vähintään, mitä me paljon puhuttiin Reksi-järjestössäkin, että pitäisi saada niin kuin vielä enemmän tunnustusta sille, että rehtorin ammatti on kuitenkin sit niin kuin oma vaativa ammattinsa, joka niin kuin opettajuuden päälle vaatii vähän enemmän niin kuin tukea ja vähän enemmän opintoja. Ehkä vähän kelpoisuusasetustakin pitäisi heivata ylöspäin. Ja vielä, että saa tosi vahvan tuen siihen uransa alkumetreille. Ja silloin, kun ne kysymykset niin kuin todenteolla tulee pintaan, niin sulla olisi silloin tuutor tai kollega, jonka puoleen luvan perästä kääntyy ja pohtii hänen kanssaan niitä johtajuuden haasteita ja kysymyksiä. Mitä Matti ajattelet tai ajattelet omakohtaisesti silloin, että minustako Reksi? Joo, kyllä se näin oli, kun mä ne opintopisteet kävin suorittamassa, niin sehän oli aika paljon sitä niin kuin lakihommaa. Ja enemmän ehkä opin siinä, että siinä suorittaessa sen, että mä tiedän nyt, että mistä mä saan sen tiedon tarvittaessa. Mutta varsinaisesti niin kuin henkilöjohtamiseen tai sen tyyppiseen toimintaan, koulun pyörittämiseen, niin siitä ei ollut sitten kuitenkaan apua, että ne piti opiskella sitten niin kuin muuta kautta. Oliko nämä just ne aiheet, jotka koit, että tähän mä olisin tarvinnut enemmän apua tai ohjausta tai opetusta? No kyllä mä uskon, että joo, kyllä. Ja varmasti mun alaiset olisi niin kuin ehkä, että jos ajatellaan, että rehtorin työ on sitä, että mahdollistaa sen opettamisen mahdollisimman hyvin, niin kyllä se varmasti se henkilöstön johtaminen on ylipäätänsä se kaikkein isoin niin kuin asia. Ja kiitos vielä Antti, että nostit esiin tämän. Mä ajattelen, että johtaminen ja esihenkilötyö ja ihmisten kanssa tuollaisessa roolissa työskentelyssä on aina vähän erikoishommaa. Se on vähän yksinäistä hommaa ja se on vähän erityishommaa, mutta musta on tosi tärkeää tänään esimerkiksi keskittyä siihen, että mitä se tarkoittaa koulumaailmassa. Ja nostit esiin tuon, jos oikeasti mietitään esihenkilötyötä tai johtajuutta ihan vaikka yritysmaailmassa tai mitä se monille ihmisille arjessa on. Tiimissä voi olla 7 ihmistä, tiimissä voi olla 13 ihmistä tai 30 ihmistä. Toi kun kuvaat tuota koulujen kokoa ja lukumäärää, se voi olla siis satoja johdettavia. Totta. Se on erityispiirre, josta mun mielestä tänään on lupa puhua. Jos itsekin peräänkuulutat Antti sitä, että ja peräänkuulutat ja teet töitäkin sen eteen, että haluaisit, että rehtoreita koulutetaan vielä pidemmälle, niin minkälaisiin asioihin nimenomaan? Viittasit siihen, että se rehtorin työ on myös muuttunut tässä vuosien saatossa. Millaisia eväitä tarvittaisiin? Tuossa Reksi-järjestön
kipparin roolissa tuli tosi tutuksi. Me paljon haarukoitiin sitä, että mitä niin kuin rehtorit suomalaisessa koulussa, minkälaisia asioita, mitkä niin kuin toimii hyvin, missä ne kaipaisi lisää tukea, lisää koulutusta. Ja varsinkin tuo Reksibarometritutkimus, mitä me sitten tehtiin sen kanssa niin kuin paljon työtä. Ja varsinkin, kun se sattui siihen pandemia-aikakauteen, niin se niin kuin jotenkin alleviivasi sen, että kyllähän juuri niin kuin henkilöstöjohtamisen taitoja, kriisijohtamisen taitoja, ylipäätään sen työyhteisön niin kuin voimavarojen kohottamisen taitoja, niitä niin kuin todella paljon tarvittaisiin. Ja siihen tämä niin kuin lyhimmillään tämä 15 opintopisteen vähän lakiin, talouteen, siis ne on tärkeitä asioita, mä en vähäksy lainkaan niitä, mutta jos se niin kuin rehtoriorientaatio on vaan talous, on vaan laki, ja hyvin lyhyt niin kuin briefi vähän henkilöstöhallintoon, niin se ei kyllä niin kuin auta selviämään niistä haasteista, mitä tämän päivän niin kuin koulu tuo tullessaan. Ja varsinkin tuon pandemian jälkeen sanoisin, että me ei ole palattu enää niin kuin samaan aikakauteen, minkälainen koulu oli ennen sitä. Ja jotenkin näin, että suomalaista koulua on niin kuin kehitetty tosi pitkälle opettajuus edellä ja se on tosi hyvä. Ja me ollaan saavutettiin ihan huikeita tuloksia, varsinkin 2000-luvun alussa, kun PISAn ensimmäisiä tuloksia niin kuin julkaistiin. Mutta itse koen, että tavallaan nyt se pienesti ja tasaisesti laskeva trendi, vaikkapa mitä näissä oppimistuloksissa on tullut, toisaalta se tieto siitä, että meillä on niin kuin tieto, että tuhansia nuoria alkaa olla sille ja rajoilla, että pystyykö ne käymään vaikka perusopetusta loppuun, niin se niin kuin tuo koululle uudenlaisia haasteita, jotka vaatii johtajalta myös niin kuin enemmän kuin vaan se vanha ajattelutapa paras vertaistensa joukosta. Eli tavallaan sä et mun mielestä voit tänä päivänä uskottavasti selvitä hyvin rehtorina pelkästään olemalla huippuhyvä opettaja. Tarvit niin kuin työkalupakkiisi myöskin niin kuin johtajan työtaitoja. Mm. No Matti, nyt toimit opettajana ja pari vuotta oli rehtorikokemusta taustalla. Mitä hyötyä on ollut siitä, että oot käynyt rehtorina ja johtajana ja esihenkilöhommissa? Mä luulen, että mä oon aika paljon parempi alainen tällä hetkellä. Mulla, niin ehkä ennen sitä rehtorikokemusta, niin mulla oli ajatuksia siitä selkeästi, aika mustavalkoisiakin ajatuksia monesti, että hei, että näin nämä asiat pitää hoitaa ja tämä on ihan selkeä homma. Mutta sitten siinä rehtorihommassa tajuskin sen, että voi kuinka vähän toi yksi luokanopettaja kuitenkaan tietää, kun täällä on 100 henkilöä töissä täällä talossa. Ja nyt mä oon jotenkin armollisempi alainen siinä mielessä, että mä ajattelen mun nykyisiä esihenkilöitä, että kuinka iso talo ne joutuu pyörittämään. Ja vaikka mun mielestä tämä asia näyttää ihan selkeästi siltä, että tämä pitäisi hoitaa näin, niin siellä on varmasti paljon sellaista, mistä mä en tiedä mitään ja mitä johdon pitää huomioida. Antti, nostit esiin tämän rehtoribarometrin, ja olet käytännössä ollut mukana tuomassa tai tuonut sen Suomeen. Tutkii vuosittain rehtoreiden työhyvinvointia. Sen avulla saadaan tietoa paitsi rehtoreiden voimavaroista, myös koulutustoiveista. Kerro vielä, että miten tämä aikanaan saatiin Suomeen, tämä rehtoribarometri. Mä olen harvoin kokenut elämässäni valaistumisen hetkiä, mutta kerran sellainen tunne on päässyt yllättämään. Halleluja! Aina varmuudella kerran. Ja se tapahtui vuonna 2017 niinkin eksoottisessa paikassa kuin Kapkaupungissa. Ja se oli yksi niitä hienoja etuuksia, mikä tavallaan tämä Reksi-järjestön niin kuin kipparointi, joka tapahtui siis täysin rehtorin työn ohella luottamustehtävässä. Mutta siinä niin kuin työssä pääsi, se oli hieno juttu, kun pääsi aina välillä vähän niin kuin kuuntelemaan, että mitäs muualla päin maailmalla niin kuin tapahtuu. Me tavattiin sitten siellä tämmöinen niin kuin rehtoreiden hyvinvointitutkimukseen spesialisoitunut porukka, jotka kertoi siitä tutkimuksestaan tuolla Ausseessa ja jotenkin niin kuin silloin tuli semmoinen fiilis, että vitsi, noi on niin kuin spesialisoitunut just niihin kysymyksiin, mitä Reksi-työssään kohtaa. Että kyllähän johtajuutta on tutkittu maailmassa vaikka kuinka ja paljon, mutta että he olivat juuri niin kuin tosi pureutuneita niihin kysymyksiin, mitä oppilaitosjohtaja työssään kohtaa, niin silloin päädyttiin se pieni porukka, mikä meitä siellä oli, että koitetaan saada tämä tutkimus Suomeen ja kiitos sitten pitkä työ, parin vuoden prosessi, mutta lopulta saatiin, ja mikä parasta, me saatiin ensimmäistä kertaa se niin kuin mittari käyntiin keväällä 2019, ja ei tietenkään voinut kukaan aavistaa, minkälainen kevät 20 oli, kun korona posahti päälle. Ja niin kuin, silloin niin kuin, jotenkin koin hirmu upean
fiilikset, vaikka se tilanne oli tosi karu, se oli kaikille meille Suomessa ja kautta maailman, mutta oli niin kuin tosi upeaa, että me oltiin käynnistetty tämmöinen työhyvinvointitutkimus, me oli niin kuin suora vertailu niin kuin aineisto hetkeä ennen koronaa ja sitten kun me tehtiin silloin koronakeväänä ja vuosittain sen jälkeen, niin me niin kuin saatiin tosi paljon tosi mielenkiintoista dataa ja yksi niistä tietysti oli se tavallaan se niin kuin dramaattinen työhyvinvoinnin niin kuin romahtaminen, mikä Rexiä kohtasi. Se kohtasi varmaan kaikkia muitakin, mutta meillä vaan niin kuin kävi sillä tapaa säkä, että me saatiin Rexeistä niin kuin tämmöinen tosi hyvä dataa ja me on nyt seurattu vuosittain sitä ja edelleenkin niin kuin sitä päästään katsoa ja sitä kautta on saatu aika kiinnostavaa tietoa selville. Mulla mun johtamisvuodethan osui just tähän koronavaiheeseen ja meillä oli aika selkeäkin suunnitelmia siinä, että miten me halutaan koulun pedagogiikkaa kehittää ja mihin suuntaan viedä. Ja sitten pamahti tämä koronahomma siihen niin kuin päälle, niin voitiin unohtaa kaikki sellainen ihan täysin, että sehän oli ihan selviytymistä vaan niin kuin se puoli vuotta, se yksi kevät niin kuin siinä täysin. Ja sittenhän se oli melkoista myllerrystä myös sen jälkeenkin, kun palattiin sitten kouluille, niin se oli mutta mä siihen aikaan niin mä opiskelin aika itsenäisesti näitä juttuja ja luin kirjoista, niin mä luin tämmöisiä urheiluvalmennuskirjoja. Mä jotenkin, että onko mitään niin kuin ajatusta siitä, että jollain tavalla toi rehtorin työ on vähän niin kuin urheilujoukkueen valmentamista. Eli sun pitää saada siitä tiimistä se paras homma niin kuin irti. Mitä? Niin, Matti, kysytkö Antilta tätä? Joo. Mitä tämmöinen vertaus? Löytyykö jotain yhtäläisyyksiä? Joo, löydän ehkä sillä tapaa, niin kuin, itse asiassa mulla on ollut ilo tehdä paljon vuosien varrella. Opettajissahan on valtavan paljon myöskin, jotka antaa energiansa ja aikaansa niin kuin vapaaehtoistoiminnassa ja urheiluseuratoiminnassa, järjestötoiminnassa ja paljon myöskin tämmöisiä urheilujohtajia opettajissa, reksikollegoissakin. Ja näin, että tavallaan niin kuin ehkä semmoisen niin kuin urheilujoukkueen johtamisessa ainakin monet tämmöisen polun tallanneista reksikollegoista on sanonut, että on enemmän vähän semmoista tilanteen ja niin kuin hetken niin kuin kanssa toimimista, kun taas koulussa toimitaan paljon rauhallisemmassa niin kuin ympäristössä, pois lukien koronavuodet. Sä oot kyllä sattunut ihan järkyttävään haastavaan aikaan noita reksivuosia niin kuin tekemään, mutta ja se toinen, mikä varmaan sitten ehkä hiukan erottaa niin kuin joukkueen johtamista ja niin kuin opettajayhteisön johtamista on se, että opettajat on kuitenkin meillä Suomessa, ne on huippuhyvin koulutettuja, ne on tosi osaavia, niillä on huippuhyvä ammatillinen itsetunto ja aika paljon myöskin sitä pedagogista vapautta. Hyvä niin. Ja sen takia ehkä niin kuin näkisin, että se ei ole ihan niin hektistä eikä niin hetkessä kulkemista, mutta tartun tuohon sillä tapaa, että meidän pitäisi ehkä kehittää reksiammattia enemmän kohti joukkueen johtamista ja valmentamista. Et näen jopa sille vähän, että se on hivenen katveessa ollut asia tässä meidän suomalaisessa koulujohtamisessa, missä tavallaan on ajateltu, että opettajien niin kuin tontti on semmoinen niinkin pyhä, että sinne on parempi, että ei mene liikaa niin kuin työntämään sormiansa. No mitäs sitten nyt tulee 1,000,000 asiaa mieleen, jos leikitään vielä hetken aikaa tällä vertauksella. Ja itse ajattelen, että mulla on valtava onni omien lasten, jotka ovat siis nyt jo täysikäisiä, niin kautta perehtyä urheilumaailmaa ja joukkueurheilumaailmaa. Ja jos mä mietin sieltä, että mitä sieltä voi tavallaan niin kuin ammentaa tähän näin, niin onhan siellä paljon. Ja nyt mulla katkesi ajatus samaan aikaan, kun mä puhun tätä. Nyt mä en muista, kun mä lähdin niin pitkältä. Oottakaa, apua, tämä täytyy katkaista pois. Nyt mä en muista, kun se oli jotain, mitä sä sanoit. Voi ei, kauhean mähän punastun. Miksi mulla katkesi ajatus? No tällaista sattuu, ottakaa pieni hetki. Puhuit, että ottaa siitä valmentamisesta. Hyvä, että se oli Jenni meistä. Se oli minä, teille ei katkee mihinkään, kun mulla tuli liian monta ajatusta nyt mieleen. Oottakaa, mä saan kohta kiinni. No niin, nyt mä pääsen kiinni. Joo. Hei, leikitään vielä hetken aikaa tällä urheiluvertauksella. Jos ajatellaan, että urheilussa kuitenkin siinä on selkeitä tavoitteita, siellä mitataan ja muuta ja omien lasteni kautta, jotka ihan huippu-urheilee SM-tasolla osa heistä, niin
on kuitenkin, siellä puhutaan paljon palautumisesta, kokonaiskuormituksesta, mitataan asioita. Ja äsken kun nostit esiin tämän rehtoribarometrin ja siitä puhutaan, niin minkä takia on tärkeää, että sitä rehtorien jaksamista tutkitaan ja miten sitä voidaan tukea? Antti. Joo, no olen niin kuin itse kanssa koittanut olla tarkka siinä, että en halua nostaa niin kuin meidän ammattia minkään niin kuin koulussa toimivan ammatin tai minkään muun ammatin yhteiskunnassa. Jokainen ammatti on tärkeä, mutta kyllähän se sillä tapaa on. Mä oon niin kuin aina miettinyt ja se Reksibarometrissa mua niin kuin ehkä kaikkein eniten alkoi askarruttaa järjestön kipparinkin vinkkelistä se, että kun me tiedetään, että johtamisella on niin iso vaikutus työyhteisöön. Jos meillä on Suomessa niin iso porukka huonossa hapeessa tai että niiden voimavarat alkaa olla lähestulkoon tyhjät tai he täyttää jopa semmoiset työpahoinvoinnin ja kyynisyyden mittarit, niin minkälaista niissä kouluissa on sitten opettajien tehdä työtä? Ja kaikkein tärkein kysymys, minkälaista niissä kouluissa oppilaan olla? Niin sitä kautta näen, että se on tavallaan vähän määränsä isompi kysymys, että tavallaan ammattilaisina ja yksittäisinä ihmisinä he eivät ole muita työntekijöitä millään tapaa paremmassa tai kiinnostavammassa asemassa, mutta sen seuraustensa takia niin se on tosi tärkeä asia, että se saataisiin hyppysiin ja hallintaan. Mm. Matti, miten nyt sanoit, että olet sen rehtorikokemuksen myötä parempi alainen, toimit siellä yhteisössä, niin tuleeko mieleen jotain ihan normiarjessa, miten omalla toiminnalla tai opettajien toiminnalla opettajat voi tukea oman esihenkilönsä rehtorin jaksamista? No kyllä ihan varmaan ihan samalla lailla kuin kenen tahansa kollegaan, että voi kysyä kuulumisia, hei. Mitä sulle kuuluu tänään näin ja vähän kuunnellaan, että miten on mennyt ja voi ollut kauheita kiirettä ja tsemppiä ja yritän jaksaa ja on toi kyllä hurjaa. Että tavallaan sillä, että tässä ollaan niinku samalla puolella ja samalla viivalla ja että yritän jaksaa ja se on meidän kaikkien etu, että sulla on hyvä olla ja ehkä tällä tavalla niin kuin se on. Ja sitten toki niin kuin tiettyjä juttuja, että jos mahdollista auttaa jossain sijaisjärjestelyissä tai jossain muussa semmoisessa, niin ottaa sieltä sitä kuormaa pois. Ja sehän oli ihana myös, Antti, mitä sanoit, että jos koet tai koette niin, tai yleisesti toivon mukaan koetaan, että suomalaisessa koulussa se ei ole kauhean hierarkinen se järjestelmä. Eli tämmöinen vastakkainasettelu ei siellä ole päällimmäisenä pinnalla, niin ainakaan ettei sellaista railoa myöskään siinä välillä Kyllä. jatkaisi. No sitten kun puhutaan tästä, että rehtoribarometrin mukaan koronavuosien aikana huipussa on ollut työuupumus, niin se on nyt viimeisimmän barometrin mukaan, niin se on hieman hellittänyt, mutta kuormitus on silti suurta. Ja mä kunnioitan tosi paljon sitä tunnelmaa, mikä tässä meidän keskustelussa on, miten molemmat tuotte esiin sen, että se, että puhutaan nyt niistä rehtoreista ja siitä johtamisesta, niin miten tärkeää on myös antaa tilaa opettajille ja kaikille muille koulussa toimiville. Mutta mä haluan myös tarjota tämän paikan, että me voidaan puhua nyt siitä johtamisen ja rehtorin näkökulmasta myös. Niin totta kai kaikki tällaiset uutisoinnit, mitä siihen liittyy ja miten puhutaan, että miten kuormittavaa joku työ on, niin sehän herättää kysymyksen siihen, että onko alalle imua, halutaanko rehtoriksi, mistä Antti uudet rehtorit ja mistä työn imu? Niinpä. Joo, tämä on muuten aihe, josta kannattaa olla oikeasti vähän Jenni, sulle tutusta teemasta pitääkö olla huolissaan? Niin tästäkö pitää? Tästä kyllä hiukan sietää olla. Joo, siis opettajaksi hakeutuminen on hienokselta laskettu. Joidenkin opettaja-aineryhmien osalta se on jopa aika reippaastikin laskenut. Ja tavallaan se puheenparsi, mitä koulusta tällä hetkellä yhteiskunnassa käytetään, niin jopa kun miettii omaakin, tässä on nyt 30 vuotta ollut opetusalalla opettajana ja reksinä, niin on tavallaan nähnyt sen, että tapa, millä koulusta puhutaan, on, no sanoisiko näin, että eurooppalaistumassa. Eli meillekin alkaa yleistyä semmoinen tilanne, että koulu tulee nousee uutisotsikkoihin ja varsinkin klikkiotsikkoihin silloin, kun siellä tapahtuu jotakin ei kivaa. Ja niistäkin pitää puhua. Siis ehdottomasti
semmoinen peittely ja vaikenemisen kulttuurin vaikeuksista, niin se ei ole paikallaan. Mutta sitten jos koulusta ja siitä upeasta ammatista ja siitä upeasta niin kuin kouluyhteisöstä, lasten ja nuorten niin kuin tärkeistä kasvun vuosista, niin jos niistä sitten ei niin kuin, tavallaan ne hyvät koulun arkiset uutiset ei monesti ylitä niitä uutiskynnyksiä, niin antaako se liiankin murheellisen kuvan sitten, että minkälaista koulussa ollaan niin kuin töissä. Ja toivoisin niin, että tavallaan se opettajan ammatin niin kuin sillä tavalla positiivinen vetovoima ja status, niin se ei niin kuin häviäisi Suomesta, koska sillä tapaa me saataisiin hyviä opettajia ja sitä kautta varmaan me saataisiin edelleenkin niitä hyviä reksejä sitten sinne, että tämähän ei ole enää tilanne ollenkaan monessakaan eurooppalaisessa maassa, että edes opettajuus olisi kovin vetovoimasta. Saati sitten niin kuin johtajahomma. Matti, mitä ajattelet tästä rehtorin työn tai opettajan työn immusta tai vetovoimasta? On se varmaan omalla tavallaan kyllä vähän kärsinyt. Kyllä mä luulen, että aika moni luokanopettaja, joka on katsonut sitä rehtorin niin kuin arkea siitä vierestä läheltä, niin katsoo, että tohon mä en ainakaan rupea, että mulla on omakin elämä, että mä en ainakaan halua. Ja mulla tulee tuosta mieleen, olisiko ollut opettajalehdessä artikkeli, missä kun ajatellaan, että on tullut myös näitä uutisia, että on koulusihteerien virkoja ja ikään kuin koulun vahtimestareiden virkoja ja muita on niin kuin kavennettu ja pienennetty, niin sitten kuitenkin pitää taata turvallisuus, niin se on rehtori, joka jossain tapauksessa hiekottaa jotain koulun pihaa siellä. Eli tavallaan vähän niin kuin, ei edes naurata, kuulostaa vähän absurdilta, mutta tavallaan jos tämmöiset niin kun, jos on käytännössä noin kuormittavaa se ihan toimiminen siellä arjessa, niin kyllähän se vähän siihen hohdokkuuteen vaikuttaa. No miten sitä voitaisiin sitten lisätä? Me ollaan tälle ratkaisukeskeisesti liikenteessä nyt taikanapista, että miten me muutettaisiin tätä julkista puhetta tai sitä opettajan työn tai rehtorin työn mainetta. No ehkä me tavallaan tuo Reksibarometri oli meille myöskin työkalu, jolla me haluttiin tavallaan tuoda ihan niin kuin faktana ja ulkopuolisen tutkijayhteisön niin kuin toteamana se tosiasiakuva. Ei me tiedetty silloin, kun me aloitettiin sitä, että onko se hyvä vai huono, mutta sitten se paljastui, että se ei ollut ollenkaan niin auvoinen kuin mitä ehkä etukäteen olisi voinut olettaa. Kyllähän me niin kuin ajattelimme ja varmasti näin ajatellaan edelleenkin, että Reksibarometri voisi olla väylä, joka tavallaan havahduttaa siihen, että kouluissa niin kuin johtajat ja varmasti sitten sitä kautta myöskin opettajat niin tarvitsee yhä enemmän huomiota, että koulu on hyvin resurssoitu ja koulusta puhutaan enemmän. Ja näinhän jossain määrin niin kuin yhteiskunnallinen keskustelu on kääntynytkin ja sillä tapaa niin kuin ajattelen vaikkapa viimeisten vuoden parin aikana tapahtuneita ja tämänkin hallituskauden aikana olevia isoja muutoksia, että kyllä koulusta puhutaan ja kyllä koululle niin kuin varmasti halutaan lähtökohtaisesti hyvää, mutta tietysti resurssit vähän haastaa. Ja viime kädessä tämän abstraktin resurssipuheen niin kuin konkreettia on sitten se, että onko siellä koululla vahtimestari tekemässä hiekutusta ja onko siellä koulusihteeri jeesaamassa niissä konttorityössä, joita vielä sitten kuitenkin tänä päivänäkin edelleen joutuu tekemään. Ja jos ei ole, niin silloinhan siinä käy helposti, että niin kuin siellä lainpykälissä on kirjoitettu, että koulun toiminnasta vastaa reksi, niin tunnolliset rehtorit sitten siellä niin kuin venyy loppuun saakka. Ja tällä tapaa me kyllä niin kuin halutaan ja haluttiin rehtorijärjestössä tosi paljon niin kuin parantaa sitä, että ei rehtorin tärkein tehtävää olla niin kuin juoksemassa pää kolmantena jalkana niin kuin tulipaloja sammuttamassa. Joskus niin voi olla hetkittäin, mutta tavallaan reksillä olisi myös niin kuin aika ajoin nousta katsoa huomattavasti korkeammalta sitä, mitä siellä koulussa tapahtuu, onko puitteet kunnossa, onko kaikilla turvallista ja hyvä olla siellä ympäristössä. Ja uskon, että tähän päästään paremmin, kun reksin niin kuin työ ei tavallaan täyty liikaa silpusta, liikaa pienistä asioista ja toisaalta, että se saa hyvän koulutuksen, hyvän tuutoroinnin ja perehdytyksen oma ammattinsa hoitamiseen. No Matti, sun omalla kokemuksella rehtorina, että jos joku kollega nyt miettisi, että hei, mua on pyydetty tai mä oon ajatellut, että mä menisin rehtoriksi, niin millä sanoilla kannustaisit häntä? No ihan varmasti kannustaisin. Ihan niin kuin, että kannattaa lähteä kokeilemaan ja tehdä sitä hommaa ja tehdä täydellä sydämellä sitä juttua. Et meillä ei kuitenkaan niin kuin tällä alalla ihan semmoista hirveästi ole etenemismahdollisuuksia kuitenkaan, että on aika semmoinen niin kuin looginen seuraava askel, niin miksei lähtisi kokeilemaan sitä hommaa ja
niin sehän ei ole niin kuin pakollista olla loppuelämää sitten siinä, että siitä pääsee tarvittaessa poiskin. No kyllä mä kuulin tällaisenkin lauseen, että kerran reksi, aina reksi. Että ootko itseltä sulkenut sen mahdollisuuden pois vai voisitko vielä joskus? En ole sulkenut pois sitä mahdollisuutta, en missään nimessä. Tämäkin on musta ihanaa, että liikettä tapahtuu, kunhan jotain tapahtuu, niin virtaavuutta voi niin kuin tapahtua suuntaan ja toiseen. Joo. Niin näin mä oon jotenkin ajatellut, että en mä ole missään vaiheessa niin kuin täysin sulkenut sitä ovea, että ei se tänään ole tässä hetkessä nyt mulle ehkä se asia, mitä mä mietin seuraavaksi, mutta ehkä jossain vaiheessa. Ja sitten varmaan mistä, että mikä on se oikea koulun kokokin, että missä pääsee sitten niin kuin toteuttaa itseensä ja omia niin kuin vahvuuksia. Niin, että ei hinnalla millä hyvänsä, vaan että voi käydä sitä keskustelua jo vähän sitten ja miettiä etukäteen. Että. Joo, mä osaan varmaan silloin mut soitettiin silloin kesäkuussa siihen ja kysyttiin, että lähdetkö kokeilemaan, niin mä en osannut neuvotella siinä pöydässä vielä ollenkaan. Nyt mä luulisin, että seuraavalla kerralla niin mulla on niinku enemmän jotain asioita, mistä mä osaan neuvotella ja mitä mä vaadin, että mitä pitää olla kunnossa. Ja tämä oli muuten tosi tärkeää ja jotenkin niinku Matti, susta välittyy niin vahva se semmoinen kehittäjäorientoituminen, että toivoisi, että rekseissä olisi just niin kuin sinun kaltaisia ihmisiä enemmän, koska näkisin just, että sitä me tarvittaisiin kouluun enemmän. Koulu ei voi olla vaan niin kuin vanhan säilyttävää, vaan me pitäisi niin kuin olla katse kohti tulevaa ja jos me haluttaisiin olla niin kuin oppimisen asiantuntijoita, että itsekin opittaisiin niin kuin asioita etunenässä. Mutta että varmaan ja mitä meidän barometri on muuten tuonut vakuuttavasti esille, että nuoret opettajasukupolvet, jotka pohtii sitä mahdollisesti seuraavaa steppiä, josta yksi voi olla sitten niin kuin vaikkapa se esihenkilöhomma, niin kyllä se, että jos pystynkö vaikuttaa siinä mahdollisessa reksihommassa omaan työhöni, sen sisältöihin, mitä teen, pystynkö kehittämään itseäni, mikä on niin kuin nuoremmille sukupolville todella iso ja periaatteellinen kysymys. Ei pelkästään vaan se, että teen velvollisuudesta kaiken sen, mitä vastaan tulee, tietämättä edes oikein, mihinkä on nimen paperiin kirjoittaessa niin sitoutunut. Niin toivoisi, että toi saisi niin enemmän jalansijaa. Ja me osattaisiin tehdä tilaa semmoiselle rehtoripolulle, missä oikeasti pääset kehittämään työtä, pääset vaikuttamaan sen työn sisältöön, eikä se täyty vaan tosiaan niin semmoisella yksittäisellä pintakiireen sälyttämillä työtehtävillä. Mä haluaisin nostaa vielä yhden aiheen teidän kanssa tähän mahtavaan keskusteluun. Mä oon itse vähän kyllästynyt siihen, että vielä 2020-luvulla niin tietyissä asioissa sukupuolella on joku merkitys. Mutta jos nyt tälle rajusti sanotaan, niin opettajista suurin osa on naisia, rehtoreista käsittääkseni suurin osa on miehiä. Kun me puhutaan johtajuudesta koulumaailmassa ja esihenkilötyöstä ja rehtoreista, mulla istuu tässä kaksi niin kuin miesoletettua. Mitä haluatte tästä aiheesta sanoa, Antti? Ei tarvitse olla huolissaan, tilanne korjaantuu kovaa vauhtia ja sietääkin. Ehdottomasti, että kovaa vauhtia opettajakunnan naisistuminen tapahtuu jopa siinä määrin, että siitä ehkä sietäisi olla huolissaan. Ja taas sitten vastavuoroisesti niin naisten päätyminen, naisoletettujen päätyminen niin kuin rehtorihommiin, niin sehän kasvaa niin kuin kovaa vauhtia, että tilanne kyllä on todellakin kovaa vauhtia muuttumassa, mutta se olisi tietysti sillä tapaa, että mitkä tekijät ikinä vaikuttaakaan yksittäisten ihmisten hakeutumassa opettajaksi tai sitten mahdollisesti rehtoriksi, niin sukupuolen kautta ei määrity ne tekijät, jotka niihin ratkaisuihin vaikuttaa, vaan ne määrittyisi jotakin muuta kautta ja sillä tapaa tietysti toivoisi, että meidän yhteiskunta olisi sillä tapaa rakennettu, että kaikilla olisi mahdollisuus tehdä kaikkia tehtäviä. Olen samaa mieltä, että tuo asia ei ole ollut tasapainoinen, mutta se on kyllä kovaa vauhtia muuttumassa. Mahtava kuulla. Matti. Kun kysyit heti alussa, että kuka esihenkilö tai opettaja on vaikuttanut mun uraan kaikkein eniten, niin mä mietin kahta mun esihenkilöä, että kertoisinko heistä. Ja he on molemmat naissukupuolta. Tuossa noin matkan varrella ollut, että mulla on aivan huippunaisjohtajia ollut ja tälläkin hetkellä on naisesihenkilö. Niin kuin, että en mä jotenkin osaa ajatella sitä kyllä noin, että niin. Tämä on ehkä niitä kysymyksiä, mistä ei välttämättä ole, tarviiko olla huolissaan. Niin ja nyt jos tuli se, että kun ne syyt voi olla moninaiset. Todellakin. Niin kuin on rakenteita, mutta välillä tuntuu, että mindsetissäkin on jotakin, että tämä mun mielestä liittyy siihen keskusteluun, mistä aloitettiin, että päädytään, ajaudutaan, joku ehdottaa, joku kysyy.
ajatuksen, joka ei ole edes omassa pienessä mielessä käynytkään. Niin näin kävi Matille ja ihan kenelle tahansa, mutta välillä tunnistan tällaista ajattelua myös itsessä. Mutta tämähän on ihana kuulla, jos asia on tunnustettu, tunnistettu ja sitten on vielä toimintaa, eli se on muuttumassa, niin silloinhan tämä kuulostaa hyvältä. Vielä kysyisin molemmilta lopuksi, koska vaikuttavan opettajan vierellä kuljetaan, niin Matti, miten rehtori voi parhaalla mahdollisella tavalla tukea opettajaa opettajan vaativassa työssä? Aika haastava kysymys kaiken kaikkiaan ja sitten kyllä mun ensimmäinen varmaan se, että on semmoinen niinku turvapaikka. Et mulla on niinku, jos kohtaan vaikeuksia mun työssä huoltajien tai kollegoiden tai minkä tahansa oppilasasian kanssa, mikä voisi tullakin, niin olisi semmoinen niinku paikka, että mä tiedän, että ei mulla ole hätää, mulla on huippuesihenkilö tuolla, mä voin käydä hänelle juttelemassa asiasta ja hän ottaa siitä koppia ja hän tekee täysillä töitä sen eteen, että tämä asia järjestyy ja me saadaan se yhdessä vietyä eteenpäin. Niin mä luulen, että se luo mulle niinku turvaa arkeen. Tällä hetkellä mulla on semmoinen tyyppi. Antti, mitä sulle tulee mieleen? Miten rehtori voi, tai miten olet itse rehtorina halunnut parhaalla mahdollisella tavalla tukea opettajaa? Minusta luottamus on semmoinen tavallaan ihan siellä koulutason työyhteisössä, mutta myöskin semmoinen suomalaisen koulujärjestelmän ihan tunnistettukin niin kuin vahvuustekijä. Mutta nyt kun sillä koulussa pysytellään, niin kyllä niin kuin itse ajattelen, että mun perusolettamus on se, että jokainen ihminen, joka on kouluun päätynyt töihin, niin mä haluan luottaa ja uskoa, että se koko sydämestään haluaa tehdä hyvää työtä. Ja samalla tapaa sitten, kun tavallaan se oma maailmankuva ja kuva niistä työntekijöistä niin kuin perustuu siihen niin kuin suureen luottamukseen, niin toivoisin, että tavallaan se vastavuoroisesti niin kuin luo juuri semmoisen kivan, hyvän fiiliksen ja tilan, ja juuri turvallisuus on keskeinen elementti siinä. Että se niin kuin vapauttaa opettajilla kaikki ne ideat liikkeelle ja se innovointi ja ne kivat jutut, mitä luokkien ja oppilaiden kanssa haluaa tehdä. Ja itse ajattelen, että reksinä on, niin kuin, kun niitä puitteita pystyy luomaan, niin silloin varmasti niin kuin matkalla ihan hyvään suuntaan. Toi varmasti just se, että rohkaisee kokeilemaan kaikkea hullua ja uutta ja se ei haittaa yhtään mitään, vaikka mennään mettään ja välillä niin kuin asiat ei onnistukaan, niin kannustaa siihen, että hei, tänne ei tarvitse olla täydellistä, kokeilkaa, tehkää jotain uutta. Ja nimenomaan toikin on mahdollista sen luottamuksen ja sen turvapaikan. Jos on pystynyt luomaan turvapaikan ja turvallisen ilmapiirin, niin tämä kaikkihan on mahdollista. Koska silloin kokee, että ei ole yksin, vaan joku kulkee siinä vierellä. Johtajuus koulussa, niin kuin kuultiin, se ei ole vain hallintoa. Se on arvovalintoja, inhimillisyyttä, mahdollistamista. Se on sitä luottamusta, suunnan näyttämistä, turvapaikan tarjoamista ja ehkä se on vielä kaikkea paljon enemmän siellä kouluarjessa. Haluan kiittää Antti Ikonen ja Matti Räty tästä hienosta johtajuuskeskustelusta teitä ja kiitos vierailusta tässä podcastissa. Kiitos kun kuuntelit ja kuljit vierellä. Vaikuttavan opettajan vierellä tuottanut Hear Media.